mulla on sen verran, ettei tarvitse ottaa pankkikorttia, niin mulla on sen verran, kun... Ei kun illalla mennään matsiin, totta kai. Voisi ottaa vaikka Ramille, niin jos pojat tulis Kaasalle mukaan. Saatais vähän enempi jengiä, olisi paljon kivempi olla porukalla, iso porukalla, saatais vähän ääntä hallille. Joo, kuulostaa hyvälle. Okei. Kuule, oota hetki. Mä olisin kysynyt, onkohan tää nyt ihan oikea öljy? No mihinkäs se tulisi? Mun autoa. No mikäs se auto? Mulla on Kia, semmonen diesel-Kia. Dieselikin? No tää... ei, se on ihan väärä. Muut? Ei kiitos muuta. Noin. Siinä on lasku, 50 € ja tuonne kassaan maksetaan. Kiitos. No niin, illalla sit nähdään. Ei mitään, kun on noin naisasit. Hyvää päivää. Päivää. Miten voin auttaa? Öljyä tarvits autoa. Jaha, minkälainen auto teillä on? Audio. Joo, meillä olisi pari hyvää vaihtoehtoa. Tuleeko kuinka paljon kylmästartteja? Päästöä tarkkailevina aikoina suosittelisin teille ESP Formulaa 5V30. Okei. Olisikohan teillä henkilökunta, joka voisi laittaa sen mulla? Kyllä se varmaan järjestyy. Ajatte parkkipaikalta tuon nurkan taakse. Siellä on korjaamon ovella jo asentaja odottamassa. Joo, okei. Hyvä. Kiitos paljon. Hyvää palvelua. Hyvää päivää jatkoa. Näkemiin. No ei kun illalla mennään matsiin. Totta kai. Hyvää päivää. Päivää. Enempi jengiä olisi paljon kivempi olla. Miten voin auttaa? Öljyä tarvits. Päästöä tarkkailevina aikoina suosittelisin teille lasku 50 € ja tuonne kassaan maksetaan. Parkkipaikalta tuon nurkan taakse.